Okei, nyt meni todella omituiseksi. Tervetuloa TLDR Deepin pari. Tässä sarjassa käsittelen kerrallaan yhden teidän äänestämän aiheen ja tällä kertaa äänestitte Johan Ludvig Sandelsin. Miehen, joka suurista saavutuksistaan huolimatta tunnetaan tänä päivänä ainakin ikäisteni keskuudessa lähinnä nimeään kantavasta bissestä eli ohrapirtelöstä mallasjuomasta, jonka tunnemme nimellä olut. Kyllä, kyllä. Valehtelisin, jos väittäisin, etteikö olisi muutama sotamarsalkkaa tullut itselläkin tähän ikään kumottua, mutta ei siitä sen enempää. Tämä jakso kertoo sotasankarista, jonka touhuilla oli vaikutusta ihan meidän suomalaistenkin historiaan. Ennen sitä mun täytyy itseni ja Yleisradion puolesta kiittää kirjailija Robert Brandbergia ja suomalaisen kirjallisuuden seuraa, joiden kirjoituksin tämä käsis pitkälti pohjautuu. Niin. Suomen sota tuossa herran vuosina 1808-1809 ei jättänyt ihan liikaa ruotsalaisia sotasankareita, joilla ylpeillä. Poikkeus kuitenkin löytyy ja se oli luonnollisesti Sandels, miehen lapsuusajoista ei lähteessä juuri hiiskuta, mutta enpä ole yllättynyt, ettei 1764 syntyneen poikalapsen elämää olekaan taltioitu Instagramiin kerran päivässä. Sen verran kuitenkin tuosta nuoruudesta osaan sanoa, että 11-vuotiaana Johan reippaili suoraan Ruotsin tykistökouluun. Siellä kulutettiin kengän pohja ja jo 2 vuodessa nuoresta taistelijasta ylennettiin aliluutnantti. Jotenkin huvittaa tuo ajatus, kun noin 13-vuotiaasta alilutista tykistökoulussa. Voisi hiukan mossia hajotella tänä päivänä heittää lippaa 13-vuotiaalla, mutta no joo joo. Aika oli vähän eri, kuten tossa jo tuli ilmi. No mutta, tässä vaiheessa alkoi käymään selväksi, että tämän nuoren miehen tulevaisuus on armeijan harmaissa. 82, siis 1782, edettiin tykistörykmentin adjutantiksi. Adjutantti on siis ylempiarvoista upseeria avustava upseeri. Nuorta Sandelsia kuvailtiin ilmeisen toistuvassa rahan tarpeessa painimisesta riippumatta iloiseksi ja reippaaksi. 85 sitten tapahtui semmonen keissi, minkä yksityiskohdat ovat hieman hämärän peitossa. Meininki siis oli se, että tuolloin luutnantin natsoja kantava Sandels joutui sellaisen myllyn kohteeksi, että näin yli 200 vuotta myöhemmin siitä puhutaan vain pelikohtauksena, jonka vuoksi toverit saivat aiheen moittia häntä. Pelikohtauksen! Mitä helvettiä siellä on tapahtunut? Korviin kuiskittiin kertomuksia peliveloista. Oli sen jumalan hylkäämän peli-illan aikana tapahtunut mitä tahansa, sen tuloksena Sandels karkotettiin Suomeen. Eräs herttuatar Charlotta Oldenburgilainen avaa hämyisen illan tapahtumia kuuluisassa päiväkirjassaan kutsuen tapahtumia skandaaliksi. Herttuatar meinaa, että nuori Santtu oli saanut vanhan kunnon julkisen korvapuustinkin tapahtumien tuoksinnassa. Että ihan korva kipeänä joutui poistumaan biljardista salongista ja loppujen lopuksi koko Ruotsista. Mahtoi pänniä. Mutta meilläpä ei skandaalin aiheuttaja nuorta pelätty, vaan hänet otettiin avosylin vastaan suomalaiseen rykmenttiin. Sit lyödäänkin hökiä pesään, eli sklapia coming on if you will. Vuosi 87 soittaja ilmoitti, että bada bing, Sandels on nyt ylennetty majuriksi. Mainittavaa on se, että hänen uransa oli ollut siis sangen lennokas. 23-vuotias majuri ei ollut ihan jotain, mitä joka päivä näkisi. Ei siinä kerennyt sitten, kun vuoden majurin hommia painaa, kunnes tulijalle pärähti kaikkien varmasti hyvin muistama Kustaa kolmannen sota Ruotsin ja Venäjän välillä. Sandels pääsi mähinä hommiin pataljoonan komentajana. Monien upseerien huulilla sodasta puhuttiin laittomana. Joissakin pöydissä uskallettiin toivoa Suomen irrottamista Ruotsin vallan alta. Sota nyt meni miten meni. Ja päättyi ainakin Wikipediaan mukaan Väränän rauhaan ilman selvää voittajaa ja ilman rajamuutoksia. Sandelsin suoriutuminen oli kiitettävää ja siitä syystä sodan jälkeen tipahti ylennyksen ja lopulta eversti Sandels päätyi Savon jääkärien komentajaksi vuonna 1803. Siitä päästäänkin siihen Suomen sotaan, josta mainitsinkin. Sodan syttyessä Sandels kuului kenraali Kronstedin johtamaan prikaatiin. Tehtävänä oli suojella Savoa ja Karjalaa venäläisiltä. Niin siis koko show lähti liikkeelle siitä, että Venäjän Aleksanteri I ja Napoleon solmivat Tilsitissä soppari. Soppari koski kuitenkin osapuolta, jota ei oltu pyydetty mukaan kirjoittamaan papereita. Tai ei ainakaan sellaisia papereita halunnut kirjoittaa. Venäjä siis sitoutui pakottamaan Ruotsin osallistumaan Napoleonin julistamaan taloussaartoon, jonka kohteena oli luonnollisesti Iso-Britannia. Ruotsi nakkasi paskalla tällaisia suunnitelmia, joka johti siihen, että Venäjä hyökkäsi Suomeen, joka oli siis Ruotsin vallan alla.
21. helmikuuta 08 oli lähes ilmiselvää, että suhteessa kokemattomat ruotsalais-suomalaiset joukot olivat ahtaalla Napoleonin sodissa tulikasteensa ottaneita venäläisiä vastaan. Se ei auttanut asiaa, että venäläisten miesvahvuus oli arviolta 4000 enemmän. Aiemmin mainitusta kenraali Grunstedin kohtalosta voin kertoa sen verran, että kun hän oli komentamassa Sveaborin eli Suomen linnan linnoitusta, hän nialaisi hieman liikaa venäläisten propagandaa, katsoen, että tilanne on toivoton. Linnoitus antautui ilman taistelua 6.5.1808. Grunstedia pidettiinkin lopun ikäänsä ja varmaan sen jälkeenkin maanpetturina halveksuttuna pelkurina. Hienosti! No mut takaisin Sandelsiin. Sodan aikana hänet laitettiin osoittamaan kykynsä 5. prikaatin komentajana. Revonlahdella mähistiin ja siitä siirryttiin kohti Savoa. Elettiin toukokuuta, kun Sandelsin prikaati laittui lähes 500 miehen kokoiselle venäläisvastustajalle nyrkin hampaisiin niin, että tekarifirmat itänaapurissa pitivät juhlia. Tämän taidon näytteen seurauksena Sandels sai auki tien Kuopioon. Wilhelm Malmin johtama Kuopion haltuunotto sujui sangen hyvin lopputuloksen huomioiden. Ruotsin joukoille jäi käteen iso kasa venäläisten resursseja. Sitten toivotaan vähän kulmia, eli hyppätään eteenpäin. Elettiin tilannetta, jossa Lohtaan aselepo oli juuri solmittu. Sandelsin tuli vetäytyä ja hän päätyi Koljon virralle. Kuukauden aselepo antoi aikaa valmistautua. Sen päätyttyä Sandelsin 1800 miestä kohtasi kenraali Tutskovin johtamat 8000 miestä. Mitä tästäkin voi tulla? Voi, voi, voi. No itse asiassa, kuten suomalaisen kirjallisuuden seura kirjoittaa, sotilaallisesti katsoen Koljon virran taistelu oli eräs parhaiten johdattu ja Ruotsin joukkojen taisteluja koko sodan aikana. Tähän tulokseen vaikutti muun muassa se, että puolustusasema oli valittu ammattimaisesti siten, että se oli hyökkääjälle epäedullinen. Sandels menestyi kokonaisuudessaan arvostettavasti osoittaen taitoja sotapäällikkönä, joka henkilökohtaisella rohkeudellaan puhalsi voimaa sotilaidensa sydämiin. Kun venäläisten etujoukko ryntäsi kohti Sandelsin asemia, heitä vasten satoi raakaa tykkitulta. Enää puolustajien ei tarvinnut kuin, ja sanon tämän kirjaimellisesti, syöstä venäläiset virtaan. Venäläisten tappiot pyörivät tuhannen luokassa, kun taas Sandelsin joukot menettivät arviolta 300 miestä, joka sekin on merkittävän korkea lukema ottaen huomioon joukkojen alkuperäisen lukumäärän. Mutta niin siis, jos ei ole käynyt selväksi, Koljon virran taistelussa venäläiset saivat oikein kunnon ryykbastun eli selkäsaunan. Niin, jos nyt tästä innostuitte, niin voin harmiksenä sanoa, että Koljon virran voitto olikin sitten tämän sodan osalta viimeinen, mitä Suomessa saavutettiin. Niin ja niin makoisa voitto kuin olikin, ei sillä ollut loppupeleissä juurikaan merkitystä sodan kulkuun. Kenraali Tutskovilla oli yksinkertaisesti liian iso ylivoima ja hän halusi Koljon virran hilnailla millä hyvänsä. Tästä syystä Sandels joukkoineen nosti kytkintä vain 2 päivää voiton jälkeen vetäytyen kohti pohjoista ja päätyi yhtymään pääarmeijaan. Sandels sai saavutuksistaan kiitosta. Esimerkkinä kunniasta kotiin tuli kopattua miakkaritariston suurristi. Kenraalimajoriksi ylennetty Sandels jätti joukkonsa Tornioon ja osoitti nokkonsa kohti Tukholmaa. Se oli viimeinen kerta, kun Sandels nähtiin Suomessa, jos oluttölkkien kyljessä hymyilevää heppoa ei lasketa. Myöhemmin Sandels kerkesi häviämään Hörnforsin taistelun sekä miehittämään Uumajan kaupungin. Mutta se siitä, ettei mene lätinäksi. Kuten siis varmaan jo alkoi tulla selväksi, Ruotsi otti Suomen sodassa parrun, tiedätte kyllä mihin. Sitä ennen kuitenkin Sandels nimitettiin kesällä 09 Ruotsin armeijan ylipäälliköksi. Haminan rauha solmittiin 17.9.1809. Tämähän tarkoitti sitä, että Suomen lähes 700-vuotinen taivaan Ruotsin kanssa oli tullut päätökseen. Ruotsi joutui luovuttamaan Suomen Tornion joka ja myöten Venäjälle tehden tapauksesta kovimman rauhan Ruotsin historiassa. 1/3 pinta-alasta ja 1/4 väestöstä. Möi. Se, mitä Venäjän ehtojen alla tapahtui, onkin sitten tarina ihan toiseen jaksoon. Niin, joko siinä oli ne tärkeimmät tai sitten mua alkaa laiskottamaan. Maininnan arvoista on nyt kuitenkin se, että Sandelsin sotimiset eivät päättyneet Suomen sotaan. 13. Ruotsin armeija iskettiin pommeriin ja näin ollen sotaretkellä ketäs muutakaan kuin Napoleonia vastaan oli Santullakin tehtävänsä johtaa omaa divisioonaa. Suomalaisen kirjallisuuden seuran mukaan näissä taisteluissa komentajan roolissa mies kunnostautui kylmäpäisenä ja rohkeana päällikkönä. Eikö sekään vielä riittänyt? Seuraavana vuonna eli 14 kaikille tuttu Karle Juhana pakotti voimakeinoin Norjan hyväksymään
personaaliunionin Ruotsin kanssa. Suomeksi sanottuna se siis meinaa sitä, että Norja pakotettiin asettumaan yhteisen hallitsijan vallan alle. Tässä operaatiossa Sanders johti toista Norjan lähetetyistä armeijoista. Ansioitahan napsuja vuonna 15 mies korotettiin kreivilliseen säätyyn. 18 kun luki kalenterissa katsottiin Santun kuuluvan jo valtakunnan herroihin, eli merkittävimpiin valtion johtajiin. Oho, ei vissiin ollut mikään ihan turha kivien potkia. Työthän vasta alkoi, kun samana vuonna nakki niin sanotusti napsahti ja Santun tehtäväksi tipahti Norjan käskynhaltijan virka. Se homma oli vähän sieltä vaikeimmasta päästä, jos nyt siis voitte kuvitella, että muutama norjalaista saattaa pänniä tämä personaaliunioni pelleily. Sanders kuitenkin hoisi homman käytännössä niin hyvin kuin sen nyt vaan olisi voinut mahdollisesti hoitaa. Varmaan siitä syystä vuonna 1924 hänet ylennettiin sotamarsalkaksi. Siinä on jumalauta sotilasarvo! Sotamarsalka! Ai saakeli! Norjalaiset digautteli Sandersia ehkä vähän liikaakin. Vuonna 27 Sanders joutui eräämään keskynhaltajan virastaan, sillä Kaarne 14 Juhana oli sitä mieltä, että Santtu suhtautui liian lempeästi Ruotsin vastaisiin ulostuloihin norjalaisten puolelta. Uskomaton sotilas, kreivi, sotamarsalkka, ai niin myös aviomies, vapaa herratar Ulrika Hermelinille sekä isä kuudelle lapselle. Siinä on jätkä kerennyt touhottamaan. Valitettavasti mun väsyneet silmäni eivät löytäneet luotettavaa lähetettä sille, miten mies lopulta meidän keskuudestamme poistui, mutta sen verran voin kertoa, että päivämäärä tuolla oli 22. tammikuuta vuonna 31 ja sijaintina Tukholma. Sotasankari oli kuolessaan 66-vuotias, niin että seuraavaksi kun korkkaatte huurteisen ja näette sen vienon hymyn, tiedätte vähän enemmän, että miksi kyseinen mies on edelleen silmiemme alla. Kippis. Jou! Selvä. Sitten. Joo. Siinä oli teille taas Deepin Bassin bolleria. Basson paskaa. KSP. Kolmonen mennään. 1, 2, 3. Nips, nips. Ja tosta sivusta voitte katsoa jonkun toisen jakson tai sitten odotatte ensi viikkoon uutta kontenttia. Muistakaa käydä kuuntelemassa Mikä Keissi podcasti Spotifysta, Areenasta tai YouTubesta ihan videon muodossa. Ja tosiaan, kuten aina, niin olemme tässä viimeiset 17 vuotta lähestyneet 200 000 tilaajan rajaa. Ja niin. Kuulutko siihen 200 000 vai etkö kuulu, niin se jää sitten ihan sun omaksi päätökseksi, mutta perästä kyllä kuuluu. Tämä oli suora uhkaus. Niin, en nyt sano mitä aion tehdä, mutta haluatko ottaa